Morjesta kaikille, sinä ruudun toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. Pet Sematary vuonna 2019. Kaikista remakeista, mitä viime aikoina tehty Stephen Kingin leffoista, tunnetuimpia tosissaan on It. Ja sehän oli yksi suurimmista kauhuhiteistä eikä pitkään aikaan. Ja siitä jostain kumman syystä sitten tuli tämmöinen uusi renessanssiaika. Ruveta tekemään lisää Stephen King elokuvia. Ja niitähän tulee jatkuvasti. Siis kohtahan tulee tyyli niin kuin Mustaan torninkin liittyen tulee TV-sarjaversio, missä mukana Jasper Pääkkönen, joka näyttää luultavasti tässä vaiheessa jo tätä sitä itse pääpahista. On tulossa muun muassa niin kuin Itin jatko-osa. Tänä vuonna tulee myöskin Dr. Sleep ja Castle Rock jatkuu ja siis ihan jäätävä määrä kaikkea Kingin kirjoihin tai tarinoihin perustuvia elokuvia tuossa koko ajan. Ja jossakin vaiheessa mä vaan suuresti toivon, että King ottaisi tässäkin vaiheessa semmoisen asenteen, että voisi tehdä vaikka yhden elokuvan lisää niin sanotusti niin kuin käsikirjoituksen pohjalta, kun vaikka Unissa kävelet leffa on oikeastaan niin kuin jo tänään tässä päässä katsoin aika koominen leffa, mutta man, it's so funny movie. Mutta joku semmoinen vakavan puolen niin ei voi sopia. Anyway, kuitenkin, Pet Sematary, mun täytä tänä vuonna 30 vuotta. Niin totta kai oli asenne tehdä semmoinen ratkaisu, että hei, tehdäänpä tästä sitten uusi versio, eli remake, tai sitten reimagining, tai sitten uusi adaptaatio liittyen tähän kirjaan. Ja kuten sanoin aikaisemmassa arvostelussa, niin en lukenut kirjaa ollenkaan, joten en tiedä tosin tarkkaan, miten tässä elokuvassa edetään. Joten tämän leffan katsominen oli mielenkiintoinen tilanne. Kun tämän leffan ennakkoarviot rupesi satelemaan, niin sieltä sanottiin aika monessa linjassa, että tämä on oikeasti hyvä, tämä on oikeasti pelottavan kauhean, vaan tämä toimii on oma tosi tosi hyvin. Sitten on joitakin, jotka sanoivat, että tämä on aika huono, tämä mitenkään toimii, ja joku tässä valpas mättämään, ja joku tässä ei vaan toiminut, mutta nämä on kuitenkin mielipideasioita. Hei Jack Nicholson, se on tullut kylmissä. Niin se, mihin tämä uusi versio, tai remake, tai adaptaatio menee, mun mielestä siis tässä vaiheessa niin kuin oikeasti on sanottava suoraan, että nämä ohjaajat Kevin Kölch ja Dennis Whitmire on tehnyt mielenkiintoisen ratkaisun tähän uuteen leffaan verraten liittyen vanhaan versioon siinä, että ottaa niin kuin nyt vähän höllemmän tämmöisen ajatuspuolen tähän leffaan liittyen. Ja mutta jostain kumman syystä, kun tätä alkoi sitten katsomaan, niin mä odottelin semmoista niin kuin hyvää uutta, koska tää alkaa niin kuin ensimmäinen elokuva, eli samalla tavalla, mutta tässä on yksi pieni käänne liittyen yhteen asiaan, joka on niin trailerien suhteen, joka se ei mitenkään spoileri, mutta sen jälkeen sitten leffa niin kuin löytää semmoisen vähän toisenlaisemman näkökulman tähän ensimmäiseen verrattuna. Ja siinä vaiheessa, kun leffa loppui, wow, mä hyväksyn tämän lopun. Suorata käsin, kun sanotaan näyttelipuolta tämä leffa ensimmäisen verrattuna, niin totta kai Dale Midkiffin sijasta Jason Clarke on parempi tähän isää Louisin rooliin. Clarke on semmoinen niin kuin suhteellisen rauhallinen, näyttää niin kuin hyvin semmoista normaalilta tyypiltä kuin vaan voi näyttää, mutta sitten kun se huolestuu, se näkee sen huolen niin kuin paljon paremmin semmoisena kuin pienessä tiivistetyssä paketissa, mitä Midkiff oli silleen, oh no, se oli niin overshot reactionia, koska mun mielestä Jason Clarke niin kuin toi semmoista niin kuin hyvää, ja spoilers, mutta enimmäin kuitenkin, niin siinä vaiheessa, kun mä mainitsin, että miten Midkiff niin reagoi siihen, kun Cage kuolee, niin tässä vaiheessa ne kääntää sen asian ihan päälaajan, että Eli kuolee, eli se perheen nuoren tyttö kuolee niin kuin rekan jälkeen töytöisemänä. Niin siinä vaiheessa, kun se tapahtuu, niin sen jälkeen, kun Clark menee pitämään niin kuin Elistä kiinni, ja musiikki niin tavallaan hiljenee ja me nähdään se tilanne, niin se oli mun mielestä paljon efektiivisempi,
se mitä se on se Darth Vader huuto, mitä sen ekassa elokuvassa oli. Ja sitten myöskin se, että miten tässä vaiheessa Churchin breedi, eli rotu oli muutettu mainekuuniksi, ja nehän on tällä hetkellä yksi nykyisempiä suositumpia kissarotoja, mitä voi koskaan olla. Ja tässä vaiheessa, kun tosissaan Church kuolee, niin nyt kun se palaa niin takaisin haudastaan, niin se on paljon vicious and meaner pussycat, kuten se alkuperäinen Church, joka on vähän semmoinen, joka niin kuin vaan pelottelee kaikki ajovaloilla ja sähisee ja murisee ja ärisee. Tämäkin ärisee ja murisee ja sähisee, mutta tämä oikeasti, Jesus Christ, this is like goose. 0.20. It's like a fucking Wolverine cat, man. Ja mä diggasin siitä. Fattu. Ja sitten niin kun leffan tunnelma oikeasti on paljon parempi kuin ekassa. Ja kun katsoo modernin kauhuleffaa, niin kun on niin monella eri silmällä. Monet on sitä mieltä, että nykyään kaikki kauhuleffa vähän niin kuin laahaa tunnelmalta ja silleen tuntuu, niin kuin ei mitään pohjaa ole. Mutta mä tykkään itse tunnelmasta, mikä oikeasti hiukan laahaa, mutta ei paljon rakentaa sitä tunnelmaa. Ja mä tykkään semmosesta. Ja vaikka tässä on niitä pikkusen säikätäksiä, niin ne on tehokkaita, mutta ne on silleen, niin kuin, että se vies nyt sun pois niin kuin sen leffan tunnelmasta, koska mun mielestä niin kuin tämmöisiä tunnelman niin kuin latauksia oikeasti tarvitaan tämmöisissä leppoissa. Ja vaikka normaalisti nykyään kauhuleffoissa on just se gimmick, että kun jostain vaikka tuli joku kissa tai vaikka itse oikea murha, tämmöinen, kun kamera kääntää ja sitten katsoo, että okei, se tulee jotakin. Mutta tämä leffa oikeasti tekee pieniä muutoksia parissa kohtaa, missä oikeasti katsoja itsekään osaa tietää, missä vaiheessa oikeasti tulee se seuraava säikäytys, mikä mun mielestä oli aika tehokas piiri. Plus se, mikä tässä oli myös hienoa, tai sen toi vähän lisää mytologiaa liittyen tähän hautausmaan, tähän tyyliin, että mikä takia niin kuin elokuvan promootaan materiaalissakin julistaisikin on nähty se, missä lapsia kulkee niin kuin tänne metikköön, siinä hautausmaahan, ne kantaa siinä kottikärryssä sitä kuolta koiraa, ja niillä on semmoisia niin eläinmaskeja päässä. Sitä me ei nähty alkuperäisversiossa ollenkaan. Mun mielestä se oli hieno mystinen puoli kanssa siinä mielessä. Ja tämä ei oikeastaan niinkään rakentanut semmoista niin kuin ylitse kauhumaista niin kuin fiilistä, koska kun katsoo alkuperäistä versiota, niin se tuntuu vähän niin kuin löysemmältä versiota tässä vaiheessa. Mutta mä en kuitenkaan lähde sanomaan, että onko alkuperäinen niin kuitenkaan parempi kuin tämä uusi versio tai toisinpäin, koska kummatkin on equally as good. Mutta tämä oikeasti niin kuin nousee jo niin kuin tunnelmalta niin kuin oikeasti paljon parempaan sfääreihin. Esimerkkinä just se, että miten niin kuin mun ekassa leffassa, kun viedään eka kertaa joko Church tai Kate sinne hautausmaan, niin semmoista päiväsaikaa näkyy. Tässä oikeasti mennään synkille, varjoisille, märille, vetisille ja oikein niin kuin hirveän suorastaan paskamaisen pimeisiin metsikköihin, missä lepikko rahisee, tuuli ulvoo ja kaikki niin kuin tämmöinen tuntuu niin kuin siltä oikeasti, että vittu oikeasti nyt mä haluaisin lähteä pois täältä. Semmoisella metikölle, mistä mä oikeasti en itse tykännyt. Ja pikku tarina. Aikoinaan kun mä olin liikkatunnan tuolla Suolahdessa, liikkatunnilla, ja mä muistan, kun me lähtiin, mä tyhmyys päässäni lähdin vissiin metikön reihumaan. Mä en mennyt oikeasti jotain itseni pois. Se oli kuitenkin päivässä aika, mutta se oli vitun karvaa oikeasti siihen aikaan. Mutta silti oikeasti tämä niinku leffa niinku toi semmoisen paljon paremman tunnelman siinä mielessä. Että niinku vau. Wow. Mutta sitten kun puhutaan näyttelijäpuoleisesti, niin Jason Clark on tosi hyvä. Äitiä näyttelevä Amy Simons on myös tosi hyvä. Tässäkin on mukana myös Zelda, mutta se ei ollut enää niin semmoinen niin creepy, että se on vähän niin kuin semmoinen vähän niin kuin a little hints there and there systeemillä tehty juttu. Mutta sitten mä otan kaksi näyttelijä kohta esille. Toisesta mä tykkäsin tosi paljon. Toisesta mä en olekaan niinkään paljon, koska jotenkin tuntuu, että se vaikka se on hyvä lisää, niin hän ei ollut semmoinen niin kuin, very good. Tässä vaiheessa Cage näyttelee kaksoispojat, Hugo ja Lucas Lavoyer, ja vaikka ne näyttää identisesti kyllä samalta, mutta Mika Hughes näytteli alkuperäisessä versiossa, niin ei kuitenkaan ole ainakaan niin iso merkitys tätä leffaa kohtaan. Ja vaikka normaalisti mä kyllä ottaisin tässä mukaan
Victor Pascal, mikä oli myös ekassa osassa. Mun mielestä Victor Pascal, vaikka mä olen kyllä mainitsin sitä ekassa videossa, niin mun mielestä Victor Pascal oli siinä paljon niin semmoinen johdattavaisempi hahmo, koska sekin niin vähän tavallaan roikkuleffan mukana siinä vaiheessa, kun yritettiin etsiä johtolankoja tai viestimiä, mikä tekee sitä hautasmaata ja sanoo, onko sitä käyttää niihin kuolleista herättämisiin. Niin tässä vaiheessa niin vaan piipatta yhdessä kohtaan tulee toisessa kohtaan takaksi ja that's about it. Jotenka, nice. Mä niin kuitenkin näyttelijöihin. Eli J.T. Lorenz, joka näyttelee tätä Elitä tässä versiossa, hän on hyvä. Eli on kuin normaali pieni tyttö, joka oikeasti elää tässä perheen keskellä ja niin kuin nauttii siitä. Mutta siinä vaiheessa, kun George katoaa, hän oikeasti ihmettelee asiaa. Sit siinä, mut mun mielestä kuitenkin ehkä erikoinen tärinen muutos on siinä vaiheessa, kun George katoaa ja siinä sanoo, joo, se katoaa sunnekin se. Mä en muista, mitä se isän sanoo, mikä takia se katoaa se tällainen, mutta se kuitenkin rakastaa sua niin kuin, ihan niin kuin omistajana. Mutta sitten kun se on synttärin keskellä, siinä tapahtuu se kolme onnettomuus ennen sitä, niin se perhe sanoo, Louis sanoo, että okei, tässä on sellainen pieni paperikassa, siellä on sellainen lahja, kun tuon mukaan tämä on paljon parempi. Se ottaa sellainen kissapehmolelu, mikä on enkelellä tehty juttu. Nice for shadowing dad. Ja sitten se vaan painaa sitä. Oh, I love it. Okay, you just forgot the cat. You're like, mut mun mielestä on niinku aina semmonen seriously, what the fuck. Mut siinä vaiheessa, kun Eli tulee takas haudastaan, spoilers, hän on loistava. Siis tää on niinku niin, tää on niinku semmonen niinku niin creepy kid, mutta oikeesti niinku tuo semmosen niinku mielenkiintoisen puolen, missä hän oikeesti alkaa ihmettelemään samalla, minkä takia hän on hengissä. Ja sitä hän muistelee, että jotakin mä oon tapahtunut tätä kaikkea ja niin edespäin. Tämä tuo niin hienosti sen esille. Ja mun mielestä oli paljon parempi ekaan verrattuna, missä vaan Gates vaan takaisin haudasta ja on silleen, Danny, I'm gonna kill you. Mut sitten John Lithgow. Ei mitään disrespectia. Mä tykkään Kolmaskivien auringossarjasta, mä tykkäsin Dick Salamanista, mä tykkäsin Cliffhangerista, mä tykkäsin mistä tahansa John Lithgow oikeasti on mukana, hän on aina oikeasti hyvä. Ja mä tykkään, niin kun se on, koska se on niin persoonan taas semmoinen tosi hoopo, semmoinen hoopo-versio niin kaikista niin tämmöisistä tyhmistä tyypeistä. Mutta sitten kun hän valittiin näyttämään tähän leffaan, niin mä olin vähän silleen, could this work? I don't know, because Fred Quinn was so fucking awesome in the first one. Ja vaikka John Lithgow on ihan ok tässä leffassa, hän niin tuntuu siltä, että hän ei ole samanlainen John Crandall, mitä John Crandall oli ekassa versiossa. Ja tässä vaiheessa nimi on Judd yhdellä D:llä, eli onko se vähän niin kuin Judd and Jane, whatever. Ja kuitenkin John Lithgow, kun se tulee paikan päälle, hänellä on samanlaista mystikan kertomista, mutta jotenkin vaan tuntuu, että John Lithgow palkattiin tähän vain sen takia, koska hänestä voisi tulla semmoinen hyvä niin kuin uusi John Crandall, mutta hän ei ihan täytä samanlaisia listamerittejä, mitä Fred Quinn alun perin oikeastaan teki. Jotenka nyt mä sanon sen suoraan. Herman Munster was even better than Dick Salamon. Now said. Nyt on kuitenkin sanottava suoraan tähän loppuun. Vähän lopusta yksi juttu. Vaikka se on ratkaisuna varmaan joillekin ollut silleen, what the fuck? Mä olin vähän sen mielessä, että okay, this is a good idea. Mutta miten tätä ideaa voidaan hyödyntää? Koska kun leffa oikeasti päättyi ja mä näin sen kohtauksessa, mä olin, että oh, okay, this was new. Okay. Anyway, Pet Sematary vuosimallinen 2019 on hyvä leffa, mutta se ei ole kuitenkaan niin täydellinen kuin ensimmäinen osa. Siinä on muutama asia, mistä mä en oikein tykännyt ja muutama näyttelijä, josta mä en oikein välittänyt. Mutta suorata käsin voin sanoa sen, että tämä oli mahdollisesti jo isompi, tavoitteellisesti paljon parempi versiointi kuin tämä 2089 vuoden versio. Mutta ne on kummatkin yhtä hyviä, mutta kuitenkin remake nousee hituusen edemmälle, mitä vanha versio oikeastaan edusti. Jotenka pidin tästä leffasta.
tulenko omistamaan tätä kumpaakaan leffaa. En välttämättä, koska ne kuitenkin mulle on, siinä mielessä ne oli hyviä leffoja, mutta mä en kuitenkaan pysty nostamaan niin tätäkään sille ihan alustalle. Eli mä annan tälle jonkun 6,60. Eli no kyllä mä tästä ihan tykkäsin, mutta ei tämä niin sinänsä loppupeleissä niin, niin hyvä ollut. Mutta hyviä uusia ratkaisuja, hyviä uusia käänteitä, hyvät uudet näyttelijä puoleen toiseen, mutta tunnelmalta on paljon parempi, pelottavampi, kriipimpi ja ehkä niin kuin mainittaa niin kuin jo oikeastaan niin kuin tässä vaiheessa kritiikkiä myöten, niin mainitaan parempi kuin ensimmäinen versio. Mutta ensimmäinen versio kuitenkin vielä täyttää ne parhaat kriteerit, mitä siihen aikaan täytettiin. Ja tämä täyttää ne kaikki modernin vahvallisuuden kriteerit, mutta tuo niihin uudenlaisen sävyn. Käykää tsekkaamassa mun Petsimetteri, antakaa omat miettinyt, jos olette nähnyt se jo, miten meitä olette leffassa ollut tähän mennessä. Seuraavan kerran sitten, en tiedä mikä on seuraava aiheen tynkä, mutta minä vielä tässä vielä pohdin sitä. Vai olisiko se sittenkin? Shazam. Nähdään silloin.